Voidaan ottaa veikkauksia, että kuinka nopeasti nukahdan. Yllättävän isoja on joutsenen pökäleet. Kenellä on oikeus kertoa mitäkin tarinoita? Moikka, mä oon Vivobookin Laura. Edellisessä lukuvlogissa jätiin niihin tunnelmiin, että ollaan vähän ehkä jäljessä lukuaikataulusta. Joten tämä hyvin sateinen torstaipäivä on nyt sitten omistettu heti töiden jälkeen lukemiselle. Kello on nyt 1, syödään vähän myöhäisempää lounasta. En mikään super myöhäistä, mä en kauhean aikaisin tykkääkään syödä työpäivinäkään. Mulla on seurana tää sarjakuva. Sitä pitäisi nyt saada eteenpäin. Mä oon aika ylpeä tästä, mä sain tuossa aamupäivällä nyt kirjoitettua toisen niistä tiistain juttukeikan jutuista, ja siitä tuli ihan kiva. Ja sitten laitoin hetkeksi aikaa työt tauolle, ja editoin ton eilisen lukuvlogin, ja se nyt sitten lataa tulevat tunnit sitä varmaan YouTubeen. Ehkä voisin illalla sitten editoida tän, niin sit se voisi illalla tai yön aikana ladata sen sinne. Siis tiettäkö, hitaat nettiyhteydet, niin ne vähän kyllä syö tätä mieltä ja fiilistä. Mutta eipä se haittaa. Voisin esitellä, mulla on aika kiva lounas, niin mä voisin esitellä sen teille nyt tässä ennen kuin alan lukemaan. Tiettikö, kun on niin kuin hirveän vaikea tehdä oikea määrä muussia? Sitten se menee siihen, että sä saat joko liian pienen annoksen tai aivan hervottoman ison annoksen. Ja koska muussi on hyvä, niin päädytään aina siihen hervottoman isoon annokseen, eikä jää tästä useammalle päivälle. Joten tässä on nyt eilisen perunamuussin tähteet, hirveä kasa. Sitten on noita muu kasvispyöryköitä, vähän kesäkurpitsaa, avomaankurkku ja sitten on persikkaa. Ja mulla oli jossain domino. Joo, pari dominokeksiä sitten vielä jälkiruuaksi. Mutta nyt luetaan, sitten vähän työskennellään ja sitten luetaan lisää. Juttelin näiden kanssa hetken puolemessa, mutta sain nyt luettua tämän Robin Hahn Almost American Girlin loppuun. Annan tälleen 4,5 tähteä. Tämä oli tosi hyvä ja kiinnostava sarjakuva. Mulla ei ole ihan kauheasti tietoa Etelä-Koreasta ja eteläkorealaisesta kulttuurista, joten senkin takia tämä oli superkiinnostava. Jotenkin nuo perhesuhteet ja se, miten tässä perheessä oli. No kuinka paljon Robinin yksinhuoltaja äitiä tavallaan häpäistiin siitä tai nuhdeltiin siitä, että hän on yksinhuoltaja äiti. Ja sitten miten tavallaan korostetun johtava asema aviomiehelle annetaan, että naisen pitää tyyliin vaan vaimon pitää palvella sitä miestä. Se oli jotenkin tosi hämmentävää. Nämä tapahtumat tietenkin sijoittuu 1990-luvulle, joten tässä on toivottavasti tapahtunut jo jonkinlaista muutosta sitten sen jälkeen. Tämä piirustustyyli oli myös tosi hieno, tosi yksityiskohtaista, tosi elävää ja jotenkin puhuttelevaa kuvitusta oli ainakin mun mielestä. Jotenkin toi niinku ulkopuolisuuden tunne tuli niinku valtavan hyvin tästä kirjasta. Jotenkin se, että mun ihan pahimpia painajaisia olisi joutua sellaiseen kouluun opiskelemaan kielellä, jota mä en juurikaan osaa. Se on aivan kammottavaa. Sen takia mä halusin lähteä vaihtoon Maltalle, koska siellä puhutaan englantia. Että no joo, mä oon lukenut espanjaa lukiossa ja mä oon kirjoittanutkin sen, mutta myös unohtanut sen. Ja olisi ollut ihan superstressaavaa olla lukukausi, kun olisi pitänyt vaan lukea ja kuunnella ja ymmärtää ja puhua espanjaa. Se olisi ollut ihan liian stressaavaa, joten kaikki pisteet Robinille. Tässä oli myös tosi kiinnostava tuollainen niin kuin loppusana tavallaan, missä hän kertoi tästä kirjoitusprosessista ja siitä, että tämä Robinin äiti ei olisi halunnut, että hän kirjoittaa nämä, että eikö se voi kirjoittaa jotain muuta. Tai okei, no kirjoita vaan, mutta voitko jättää minut pois siitä kirjasta. Ja sehän ei tietenkään olisi ollut mahdollista, koska tämä on muistelmat ja tietenkin sillä Robinin äidillä on iso rooli tässä. Mutta se oli kyllä kiinnostavaa, että tavallaan kenellä on oikeus kertoa mitäkin tarinoita ja jos sun äitis pyytää, että älä please kirjoita mua siihen, niin voitko sä vaan ignorata sen toiveet. Ja se sanoi, että tossa jotenkin, että se tavallaan tarve kertoa se tarina oli niin suuri, että hän
se tavallaan ylitti sitten sen syyllisyyden siitä äidin huonosta fiiliksestä, mikä oli kiinnostavaa. Mutta joo, siis 4,5 tähteä. En antanut 5 sen takia, että tästä puuttui just se joku sellainen, se jokin, mikä saa sydämen läpättämään superkovaa, jota mä vaadin siihen 5 tähteen. Mutta aivan tajuttoman hieno kirja. Kun tätä luki, niin mä olin vaan se, että vitsi, kun vois vaan lukea sarjakuvaa. Ja varsinkin tällainen niin aika juonivetoinen, niin toimii mun mielestä sarjakuvassa hyvin. Siis nyt täällä näkyisi pihalla pupu. Tätä olisi tarvittu eilen, kun mä kuvasin sitä lemmikkikuvaa. Oh, hän selvästi kuuli mut. Sitten onkin seuraavan kirjan aika. Eli Owen Colferin Artemis Fowl, kadonnut siirtokunta. Ja kyllä, mietin jälleen hetken, että miten se Owen piti lausua. Mutta tää on hauskaa, siis tää on nyt ensimmäinen Artemis Fowl, mitä mä en ole lukenut aikaisemmin. Tää on sarjan 5. osa. Ja nyt täällä, mikä tää on? Sisäkannessa on Eoin sulussa vinkki, lausutaan kuten Owen. Se olisi voinut olla vähän aikaisemmin. Mutta tosiaan, tästä kirjasta en tiedä sen enempää, just luin takakansitekstin ja tässä on ilmeisesti joku toinenkin tällainen nerokas ihmislapsi, joka saa selville, että on olemassa keijuja. Ja hän aikoo sellaisen sitten tuoda maailmaan ja tutkia sitä, ja nimenomaan tällaisen joku demonin, joita on pidetty jotain 1000 vuotta tyyliin, 10 000 vuotta aisoissa tällaisella jollain taijalla, ja nyt se taika on osoittanut hiipumisen merkkejä, joten tässä on nyt tiedossa kaikenlaista jännittävää. Ja Holly on tietenkin myös mukana kuvioissa. Tää on ihan superhauska. Tässä kannessa on nyt tosi paljon käytetty tällaista ehkä Colferille tyypillistä huumoria. Että tässä niinku on vähän niinku hänen kirje tässä takakannessa, että hyvät ystävät. Ja sitten hän kertoo, mitä tässä kirjasta vaan tapahtuu. Ja sitten hän on lätkästy siis tällainen vähän niinku tarra päälle, jossa lukee, että varoitus. Ha! Älkää uskoko tätä miestä. Pyydän lukijaa käyttämään tervettä järkeä. Minulla ei ole mitään tekemistä Owen Colferin ja hänen sepustustensa kanssa. Jatkossa seuraan hänen tekemisiään entistä tarkemmin yhdessä lakimiesteni ja henkivartijani kanssa. Teidän Artemis Fowl 2. Ja siis tämä sama tällainen kuittailu jatkuu täällä sisäkannessakin. Ja tässä just niin kuin mietitään sitä, että koska Colfer on tavannut Artemis Fowlin, ilmeisesti hänelle tuli sen takia sitten harmaat hiukset, kun hän tapasi hänet kerran. Ja sitten tämä loppuu tällä, että Colfer asuu edelleen jossain päin Irlantia, mutta ei suostu paljastamaan tarkkaa osoitettaan. Hän ei halua tavata Artemis Fowlia eikä hänen henkivartijansa Butleria uudestaan. Demonejakaan hän ei halua tavata enää koskaan. Tämä on mielestä loistavaa, miten tätä tällaista Colferin huumoria tuodaan myös tähän kirjan esittelyyn. Mä olin tosiaan unohtanut, että tämä on siis melkein 400-sivuinen tämä kirja. Se vähän jännittää. Varsinkin, kun nyt on kuitenkin jo lukumaratonin 4. päivä, ja mulla olisi tämän jälkeen vielä 2 printtikirjaa luettavana. Joten käytännössä mun pitäisi ehkä saada luettua tämä nyt torstain ja perjantain, no ihan viimeistään lauantaina aamupäivästä. Että kiirettä pitää! Ja nyt kun mä tulin tänne sänkyyn makoilemaan, niin voidaan ottaa veikkauksia, että kuinka nopeasti nukahdan. Mutta mä otin sen tämän kokista mukaan. Mulla on tällaisia minipulloja mun polttareista jäljellä. Niin otan tuollaisen nyt, että vähän pysyn virkeänä. Mutta nyt lukemaan. Mä oon ihan super innoissani. Tosi kiva päästä Artemis Fowlin maailmaan taas. Aika kauan kun me päätettiin, että me ei tänään mennä saunaan, koska oli jotenkin niin kylmä eilenkin siinä saunan ulkopuolella istuskella. Niin nyt mulla meni ihan pasmat sekaisin ja mä unohdin, että mun piti ottaa siis se Insta-kuva. Tänään piti ottaa sellainen kuva, missä kirja sulautuu
ympäristöön. Mä ajattelin ottaa sen tästä isosta kiltistä jätistä, koska tää on sellainen kiva vihreä. Hei, nyt näkyy joutsenia. Pitäisikö mä ottaa tää tossa järven rannalla? Olisiko ne joutsenet siinä, että vois olla siellä taustalla? Nyt mennään ihan hiljaa. Mut joo, niin nyt mennään ottaa sitä kuvaa. No ei niitä nyt saanut tuohon kuvaan, mut siellä ne menee. Ja huomasin, että ne on kyllä käynyt vetelemässä tänne torttuja ympäriinsä taas. Siis, tiettäkö, yllättävän isoja on joutsenen pökäleet. Se on huomionarvoista. Kuten näkyy, on tullut hämärää. Ollaan laitettu sisällä valot päälle ja on aika lopetella tätä vlogia. Torstain lukusaldoksi saan luettua loppuun sen Almost American Girlin 4,5/5. Komisario Palmuu kuuntelin tunnin ja vartin suunnilleen eteenpäin. Sitä mulla on jäljellä sellainen 3,5 tuntia. Täytyy kyllä nyt skarpata sen kanssa, että mä ehdin kuunnella sen, että mä ehdin siirtyä siihen runoilija X:ään vielä viikonlopun aikana. Ja Artemis Fowlia. No, mä luen sitä taas sängyssä sitten, kun mä oon saanut tämän lukuvlogin editoitua. Veikkaan, että mä saan ehkä sitä luettua joku parikymmentä sivua, että siinä on kanssa sitten vielä hommaa. Mutta tällainen oli tämä torstai. Edessä on tämän lukuvlogin jälkeen vielä 3 lukuvlogia. Edessä on viikonloppu, jolloin pitäisi spurttailla ihan hirveästi ton lukemisen suhteen. Miten sun torstai meni? Jätä kommenttia tonne alle tai kommentoi jotain tässä vlogissa näkemääsi. Me nähdään ensi videolla huomenna. Siihen asti moi moi!